Riflemanin kanssa. Kyllä me mennään tohon eturintamalle odottamaan niitä vastaan. Stefan Gederi on siellä kanssa. Oh my. Vasemmalla arvo. Täällä juoksee äijii täällä. Ei! Vittu mut executattiin, kun mä olin mukamas väärässä kohtaa. Ai oo sama. Sä... Mä ajattelin, että jos mä olisin kerännyt sillä just oikeeseen alueeseen. Ui vittu. Homo. Nice bitch. Mä tulen siinä kanssa. Ota mun lapin. Ai jep. Lapi. Torniin mennä. Nice, let's go baby! Mennään ollaan torni. Oh my god, alhaalla ihan vitus jengiä. Joo, metsiin joutuu mennä hiilaittuun. Ei mitään, ei tästäkään hiilaitten. Mä just vittu kläppäsin äijä 3 äijää. Oh my god, mut tapettiin. Mä tapoin joku 5 äijää sieltä. Joo, siinä alhaalla vittu siellä on jengi. Let's go! Vittu. Vittu niitä tulee paljon. Oh my god, vittu mä telotin just 2 äijää, vittu ne nätistä. Siinä meni 3. Oi vittu! Sain. Joo, sain. Vittu se tuli. Joo, mä nousin kouppasin. Ui vittu! Se jäppäilee siinä. Joo, muista pää. Saatana. Tulee bombaa. Tulee bombaa. Tuntuu mä näen tuolla vihu. Se puu. Se oli. Se oli puu varmaan. Vittu mä kläppään tohon niitten spavnille. Meikä vaan niputtaa niitä tohon spavnille. Tää on ihan perkeleesti. Toi äijä ryömi tuolla posikas. Mä näin. Se olit sinä vittu. Mietinkin kuka toi huomas. Ai siellä on toinen siellä puskissa, tapoin se. Box. Nyt tulee vittu jengi. Pitäisikö testaa mennä tuhoon niitten toi... Toi meidän ees oleva vaunu. No mä ajattelin kans samaa yhdessä vaiheessa pitäisi. Mennään oikeesti. Ei vittu, ne on siellä vittu BL. Mä kuolen. Joo, Niin ne on jo siellä. Ne on siellä vittu. Ei mitään, ei oo liikaa. Ei oo liikaa! Tää on viimeinen yritys. Ei vittu, se on liikaa. Puolustakaa! Vittu, tää on ihan vitun lähellä. Please, älä kuole pommitukseen. Mä sain sen vittu, lenkit viime sekunnilla vittu. What? Oh, voitettiin! Vittu, tää oli ihan vittu viime sekunnilla. Mitä vittua? Ne oli millisekunnista kiinni vittu. Mitä?